Joo, tosiaan ohjelmassa on mun ja Pauliinan nimi vähän tämmöisenä parivaljakkona kaikissa kohdissa, mutta Pauliina on tänään nyt omat puheenvuoronsa pääasiassa jo käyttänyt. Toki vastaa kysymyksiin, jos niistä vielä tulee. Ja mä puhun nyt, kun siirrytään tähän sosiaalityön tutkimukseen. Miten mä käytän tämän teidän arvokkaat viimeiset 45 minuuttia tästä työskentelypäivästä, niin mä oon ainakin ajatellut, että se jakaantuisi näin, että ensiksi puhun tästä sosiaalityön tutkimuksen suunnitelmasta ja minkälaista yhteistyötä teidän kanssa alueiden kanssa on tarkoitus siinä tehdä. Ja sen jälkeen käytän 10 minuuttia sen HB-taustamateriaalin, sen diasetin mainostamiseen, että miten sitä voisi ja kannattaisi hyödyntää, mikä nyt on kaikkien käytettävissä siellä yhteistyötilassa ja josta tänään vähän on jo puhuttu, mitä Pauliina on noiden omien esitystensä taustalla käyttänyt ja tulee myös jatkossa sitten hyödyntämään, mutta sitä teille pikkasen vielä sitten tänään mainostan, koska se liittyy myös kaikkeen tähän yhteiseen ja sitten erilliseen jatkotyöskentelyyn, tutkimukseen ja kehittämiseen tässä hankkeessa. Ja viimeiset 5 minuuttia ehkä nyt sitten lyhyenä evästyksenä niin kuin syksyn tähän yhteiseen jatkotyöskentelyyn. Siitä Päivi ja Iiro puhui tuossa jo aamun alkajaisiksi ja toki siihen niin kuin varmaan huomisen aikanakin palataan ja kaikissa muissa yhteyksissä, mutta käytän pienen hetken ennen kuin tämä päivä päättyy, niin siihen myös. Ja sitten laitoin tuohon muistutuksena, että saa kysyä ja keskeyttää, jos puhun nopeasti tai epäselvästi tai epämääräisesti, niin sitten vaan tassua sinne pystyy ja Iiro kertoo tai joku, että nyt on kysymystä kehissä. Mutta eteenpäin. Eli mä oon tosiaan, niin kuin viime lähipäivillä kerroin, niin sosiaalityön tutkija ja nyt tiedän, että siellä on näyttöjen takana uusiakin työntekijöitä ja hankkeeseen rekrytoidaan koko ajan lisää työntekijöitä ja näin päin pois, niin ihan tämän päivän koko sisältöä ajatellen ja myös tätä ajatellen, mitä mä nyt tuun puhumaan, niin kenenkään ei tarvitse niin kuin pelästyä tai ajatella, että no tämä ei nyt mitenkään liity mun työhöni tai siihen, mitä on ajatellut tässä hankkeessa tehdä, että tämä sosiaalityön tutkimusesitys käsittelee sitä, mitä minä sosiaalityön tutkijana tässä valtakunnallisessa hankkeessa olen tekemässä ja sitten, että mitä olen tekemässä yhdessä teidän alueiden sosiaalityöntekijöiden kanssa. Nyt tässä ensivaiheessa sosiaalityöntekijöiden kanssa, sitten alkuvuodesta toivottavasti sosiaalityöntekijöiden ja asiakkaiden kanssa ja sitten loppukeväästä vielä, tuossa on tuo kolmosvaihe, mitä kohta kuvaan vähän tarkemminkin, niin sitten ihan alueellisten toimijoiden kanssa laajemminkin, mutta siitä nyt sitten tarkemmin. Ihan alkuvaiheessa ollaan, on tosiaan 50-prosenttisena työntekijänä tässä ollut heinäkuun alusta saakka ja suunnitellut ja nyt viimeksi tai tässä viimeisen 2 kuukautta niin yhdessä Pauliinan kanssa tätä tutkimuksen organisoitumista tässä hankkeessa. Nyt on siinä pisteessä, että ollaan alettu lähestyä teitä siellä alueilla, pyydetty alueellisia hankkeita tunnistamaan niitä sosiaalityöntekijöitä, vammaispalvelun sosiaalityöntekijöitä, jotka olisi halukkaita ja kiinnostuneita teidän alueelta osallistuun tähän tutkimukseen. Tietoa on siellä meidän yhteistyötilassa jo saatavilla tästä samasta tutkimussuunnitelmasta, mitä tuun nyt esittelemään. Ja sitten hankekirjeissä ja hankekahveilla on asiasta puhuttu ja tullaan jatkossakin puhumaan, että ilman muuta niin kuin kaikkiin kysymyksiin on tarkoitus saada multa tai meidän hanketoimiston väeltä vastaus, jos jotain ihmettelette. Mutta kun saan tietoa niistä työntekijöistä, vammaispalvelun sosiaalityöntekijöistä, jotka olisi kiinnostuneita tai jotka on nyt jo siellä lankojen päässä tai alueellisissa hankkeissa kiinteästi mukana ja haluaisi osallistua tähän tutkimukseen, niin lähetän ihan kohdennetut tämmöiset infokirjeet heille marraskuun alussa ja toki sitten vielä hanke
teidän hankepäälliköille tai yhteyshenkilöille niin kuin edelleen jaettavaksi. Mutta mun toive olisi, että siinä marraskuun puolivälissä olisi tiedossa ne osallistuvat tai osallistumisesta kiinnostuneet sosiaalityöntekijät. Koska se, että osoittaa kiinnostuksensa, ei vielä ole mikään sitoumus osallistua tutkimukseen, että sen jälkeen sitten tulee kaikki nämä lupa ja suostumusasiat. Mutta mä en ala niitä lähettää kaikille ympäriinsä, vaan sitten niille, ketkä on osallistumassa. Eli todennäköisesti Webropolia käyttämällä niin sitten tapahtuu se ilmoittautuminen niin kuin tutkimushenkilöksi. Ja siinä yhteydessä niin nämä suostumus ja henkilötietoasiat myös sitten selviää ja varmistetaan ja sovitaan. Mutta sen lisäksi, että mitä näiden tutkimukseen osallistuvien sosiaalityöntekijöiden kanssa sovitaan, niin on myös tätä niin kuin ylipäänsä tämän hankkeen tutkimukseen liittyvää eettistä pohdintaa tehty paljon. Ja sitten liittyy lupa-asioita, ihan tutkimuslupa-asioita niiden kuntien kanssa, kenen sosiaalityöntekijöitä ja myöhemmässä vaiheessa asiakkaita toivotaan tähän osallistuvan. Niin täällä THL:n päässä ollaan selvitetty, että tämän THL:n eettisen toimikunnan mukaan niin ei ole kysymys sen kaltaisesta tutkimuksesta, joka kuuluisi tämän eettisen toimikunnan lakisääteisten tehtävien piiriin. Siihen piiriin kuuluu semmoiset, missä käsitellään henkilötunnuksen takana olevia tietoja ja sitten toisaalta niin kuin niiden tietojen toisiokäyttöä, tämmöisiä sopimuksen varasia ja aika laajaa eettistä arviointia ja suunnittelua ja päätäntää vaativia asioita, niin tässä ei ole tämän eettisen toimikunnan puheenjohtajan mukaan tai käsityksen mukaan niin kyse sen tyyppisestä tutkimuksesta, mutta sitten ollaan kuitenkin päädytty pyytämään niin kuin THL:n oman tämän tutkimuseettisen työryhmän arvio tästä hankkeen tutkimussuunnitelmasta, ja se ihan sen takia, että ajatellaan, että se myös sitten auttaa niitä lupaprosesseja siellä kunnissa, jos THL:n tämä tutkimuseettinen työryhmä on meidän suunnitelma hyväksynyt. Mutta tosiaan nyt sen lisäksi, että metsästän näitä kiinnostuneita sosiaalityöntekijöitä kunnista, niin tarvitaan myös sitten se tutkimuslupa niistä kaikista kunnista, joista vammaissosiaalityöntekijä osallistuu tutkimukseen, ja olenkin pyytänyt siinä alueellisten hankkeiden apua lähettää mulle mahdollisia tämmöisiä tutkimuslupahakemuslomakkeita, mitä osalta hankkeista on jo saanut, lämmin kiitos niistä. Auttaa tosi paljon mun työtä, kun sitten pystyn täyttämään ja lähettämään oikeille tahoille suoraan, ettei tarvi googlailla ja nettisivuilla surffailla, että mistäköhän se mistäkin kunnasta löytyy. Niin lämmin kiitos kaikille, jotka on jo lähettänyt, ja sitten toivon, että muutkin alueet kykyjen mahdollisuuden mukaan niin auttaa mua tässä. Ja sitten, jotta marraskuussa päästäisiin käynnistämään sitä, niin nyt tässä toistan tämän toivomuksen ja avun pyynnön, ja sitten varmaan vielä tulevissa hankekirjeissä siitä muistutetaan. No sitten, kun on tänään oltu näiden käsitteiden kanssa tekemisissä ja itsekin sitä tässä pähkäillyt nämä kuukaudet, mitä on ollut, että mikä nyt on sit sosiaalityön kannalta niin kuin olennainen käsite, ja kansainvälistä kirjallisuutta lukiessa, niin jotenkin mielen, että se, mikä sosiaalityön näkökulmasta tässä on olennaista, on se personalization, eli henkilökohtaistaminen suomeksi. Ja se ei ole suomalaisessa sosiaalityön kirjallisuudessa vielä kauhean tuttu käsite, mutta siihen olen kumminkin nyt päätynyt, koska ajattelen, että se tulee lähimmäs sitä englanninkielistä käsitettä, personalization, ja se on myös sitten niin kuin vammaistutkimuksessa, mikä on toinen mun tutkimusorientaatiota lähellä oleva asia, niin yhteiskunnallinen vammaistutkimus ja sitten semmoinen kriittinen sosiaalityön tutkimus ja valtaistava sosiaalityö, niin niiden kautta on tähän käsitteen valintaan päätynyt. Ja kuka sitten suomalainen sosiaalityön tutkija on siitä kirjoittanut, on Marketta Rajavaara. Ja
hän kytkee niin kuin tämän henkilökohtaistamisen niin hyvinvointivaltion muutokseen ja sitten siihen, että aktiivinen kansalaisuus niin kuin tässä muutoksessa korostuu. Ja myöskin niin kuin, vammaispolitiikassa ja vammaissosiaalityössä niin tämä, jotenkin tämä aktiivinen kansalaisuus on viime 2 vuosikymmenen aikana ehkä alkanut korostua myös Suomessa enemmän. Ja siinä niin kuin just tämä yksilön oikeuksien ja velvollisuuksien, eli tavallaan tämä vallan ja vastuun kysymykset, niin on ne, mitkä mua myös tutkimuksen näkökulmasta kiinnostaa. No edelleen avaan nyt, koska mainitsin tämän Marketta Rajavaaran ja että hänen niin kuin tässä suomalaisessa sosiaalityön tutkimuksessa näiltä osin tukeudun, niin kuin tänään jo tuli esiin henkilökohtaisen budjetoinnin osalta, niin myös henkilökohtaistamisen osalta niin ei ole mitään yksiselitteistä määritelmää. Mutta Rajavaara toteaa, että se viittaa monenlaisiin keinoihin muovata asiakaskeskeisiä palveluja julkisella ja yksityisellä sektorilla. Ja ehkä niin kuin liittyen just tähän Suomessakin ja ylipäänsä Pohjoismaissa tapahtuvaan muutokseen, niin tämä, että puhutaan niin kuin julkisen ja yksityisen sektorin palveluista, niin on yksi olennainen muutos. Siellä on joku kommentti, sanoo Iira. Täällä on kysymys kautta kommentti Petteri Kukkaniemeltä, jonka hän on luvannut tänään välittää eteenpäin tutkimukseen liittyen. Eli vammaispalveluissa työskentelee vaativia asiakaspäätöksiä tehden monia sosionomeja. Toivotaanko tässä yhteydessä tietoja myös heiltä? No, mä tässä sosiaalityön tutkimuksessa keskityn nyt sosiaalityön tekijöihin. Ja toki niin kuin tässä hankkeessa, kun tutkitaan ja kehitetään monella sektorilla ja monella tavalla tätä asiaa, niin varmasti niin kuin tulee myös sosionomien, sosiaaliohjaajien, eri ihmisten näkökulmia ja eri työntekijöiden näkökulmia esiin. Ja tämä ei ole, monesti helposti tulee semmoinen, että kuka tekee vaativampaa työtä ja mistä on kyse, mutta että siinä niin kuin, vastuiden ja vallan ja työtehtävien jaossa, mikä toistaiseksi on voimassa, että sosiaalityöntekijä on se, joka tekee niitä viranhaltijapäätöksiä virkavastuulla ja on myös se, joka jossain määrin pystyy ja on oikeus käyttää sitä harkintavaltaa päätöksenteossa, niin sillä perusteella niin kuin tämä tutkimus, mikä nyt on tämä ensimmäinen vaihe, niin kohdistuu nimenomaan vammaissosiaalityöntekijöihin. Ja siihen on, mutta mä en nyt ehkä käytä aikaa, voin keskustella siitä asiasta kaikkien kiinnostuneiden kanssa niin erikseen ja voidaan miettiä, että millä tavalla sitten tutkia näitä muiden ammattihenkilöiden työtä, mutta tämä liittyy nyt niin kuin sosiaalityön tutkimukseen, tämä mitä nyt kerron. Eli henkilökohtaistamisesta sosiaalityössä olin puhumassa ja siitä, että Suomessa niin kuin suomen kielen käytössä tai käsitteenä se on opetussuunnitelmissa jo niin kuin tuttu ja myös kansainvälisessä kirjallisuudessa viitataan, että Suomessa niin kuin on henkilökohtaistamista niin kuin tehdään opetuspuolella ja opetussuunnitelmien puolella ja sitä kutsutaan ihan yleisesti henkilökohtaistamiseksi, mutta jostain tai erinäisistä syistä se ei ole vielä sosiaalityössä yhtä lailla levinnyt. Mutta sitten Rajavaara toteaa myös, että yksilökohtainen sosiaalityö on lähtökohtaisesti henkilökohtaista, eli hän sanoo, että se, että ei puhuta henkilökohtaistamisesta, niin ei tarkoita sitä, että Suomessa sosiaalityö olisi ei persoonallista, vaan nimenomaan yksilökohtainen sosiaalityö voi niin kuin, tarkoittaa just sitä samaa asiaa. Ja sitten mä vaan leikin sillä ajatuksella, että voisiko samalla lailla kuin sitä opetussuunnitelmiin liittyvää opiskelijan yksilöllisen opintopolun suunnitelmaa
tai sen tekemistä kutsutaan henkilökohtaistamiseksi, niin miksei voisi kutsua vammaisen henkilön yksilöllisen palvelusuunnitelman tekemistä henkilökohtaistamiseksi. Mutta tämä on nyt tätä käsitteisiin liittyvää asiaa ja varmasti on argumentteja puolesta ja vastaan. No sitten tähän oli vaan koonnut vielä sitä, mikä on mun mielestä kans jo moneen otteeseen myös tuon Webpol-kyselyn kautta tullut esiin, että ja Rajavaara viittaa tässä sekä kansainväliseen että Suomessa niin kuin tapahtuviin muutoksiin, että se henkilökohtaistaminen ei mitenkään yhtenäinen uudistusidea, vaan niin kuin voi olla ihan ristiäviäkin tai vastakkaisia tavoitteita, että toisaalta niin kuin tavoitellaan sitä asiakaskeskeisyyttä eli pois järjestelmäkeskeisyydestä, mikä varmaan on niin kuin tässäkin hankkeessa yhteisesti ymmärretty, ja yhteinen tavoite, että sitä tässä haetaan. Sitten toisaalta sillä halutaan vastuullistaa yksilö oman elämänsä suhteen ja vähentää pitkäkestoista riippuvuutta palveluista ja etuuksista, ja siihen sisältyy sitten jo se, että vastuuta oman elämänsä suhteen, no se on hyvä niin kuin valtaa ja vastuuta, että saa itse päättää asioista, mutta sitten pikkasen sosiaalityöntekijänä sitten jo herää epäilys, että kun halutaan vähentää pitkäkestoista riippuvuutta palveluista ja etuuksista, niin monesti sanotaan vammaispalveluihin liittyen, että se ei ole niin kuin, että sosiaalityön tavoite vammaispalvelussa ei ole, että ihmiset olisi niin kuin siitä palveluista pois, vaan että ne saa ne riittävät palvelut, millä pärjää niin kuin elämässä ja mitä tarvitsee elämässään, jokapäiväisessä elämässään, että se ei välttämättä niin kuin vähene se palvelun etuuden tarve elämän kuluessa, se voi muuttua ja se, että mitä se palvelu sisältää, muuttuu ajan myötä, ja tässä puhuttiin nivelvaiheesta ja kaikkea muuta, mutta että tavallaan sinänsä se tavoite, että jotenkin kuntoutetaan niin, että ei enää tarvitsisi niin kuin vammaispalveluita, niin se on sitten taas, että pitääkö kustannusten vähetä, kun ihminen on pitempään ollut palvelujen piirissä, niin sisältyykö siihen semmoista ajatusta. No sitten toisaalta siihen on liitetty, että mahdollisuudet vahvistaa asiakkaan osallisuutta ja saada heidät mukaan yhteistoimijoiksi palvelutuotannossa. Tämä on kanssa semmoinen, mitä on sosiaalityön hankkeissa viime vuosina vammaispalvelussa Suomessakin ajettu takaa, eli erilaisia, ja nyt tässäkin hankkeessa on niin kuin osallisuusryhmiä ja asiakasraateja ja eri tavoin niin kuin mukana toimintojen kehittämisessä ja tuottamisessa niin ihmiset itse. Ja sitten puhutaan, että se voi myös toteutua niin kuin dialogisuutena siten, että asiakkaita konsultoidaan, että ammattilaiset ei niin kuin tukeudu siihen omaan tietoonsa, vaan ajattelee, että se, ketä tämä koskee, niin tietää parhaiten, mitä tarvii tai kuinka näitä palveluita tulisi kehittää. Mutta yleisimmin henkilökohtaistaminen kansainvälisessä kirjallisuudessa ainakin ja osittain myös näissä suomalaisissa aikaisemmissa hankkeissa, mitä Pauliinakin nosti noita käsitteitä esiin, tai käsityksiä, niin liitetään markkinaehtoisiin palveluihin ja keinoihin vahvistaa sitä kuluttajan valintaa, eli asiakas, niin kuin tämmöinen kuluttaja-asiakkuus yhdistyy vahvasti tähän henkilökohtaistamisen ideaan. Mutta siis näillä pohdinnoilla tästä henkilökohtaistamisen käsitteestä niin on lähdössä sosiaalityöntekijän työtä vammaispalvelussa suhteessa tähän henkilökohtaistamiseen ja henkilökohtaiseen budjettiin tutkimaan. No mitenkä? Ensimmäisessä vaiheessa, missä mä jo puhuin, niin ajatuksena on se, että sosiaalityöntekijät pohtii ja sanottaa vinjettien avulla henkilökohtaistamista nykyisen työnsä kontekstissa, eli mitä se on tällä hetkellä, kun ei vielä ole sitä säädöspohjaa, mutta niin kuin on tullut jo aikaisemmin esiin, niin henkilökohtaista budjetointia käytetään, sitä on kokeiltu, ja henkilökohtaistamista voi ihan varmasti, ei mikään estä sitä nykylainsäädännön puitteissa toteuttamasta omassa työssään. No mitenkä, niin sitä on tarkoitus näiden tämän tehtävän avulla tai tutkimusasetelman avulla tutkia.
Ja mitä vinjetti tarkoittaa? No se on lyhyt teksti, joka esittää tietyn asetelman tai kohtauksen tapauskuvauksen, mutta siihen sisältyy niin kuin joku tämmöinen henkilökohtaistamiselle otollinen asetelma. Ja tässä tosiaan on tarkoitus näiden vinjettien avulla niin käynnistää lukijan eli sosiaalityöntekijän. Ja siinä taas palataan siihen, että miksi sosiaalityöntekijän, niin mä haen tässä nyt niin kuin yhteiskuntatieteen, valtiotieteen maistereiden, laillistettujen sosiaalityöntekijöiden tapaa lähestyä henkilökohtaistamista vammaispalveluissa tällä hetkellä. Ja siinä on nyt täällä THL:n sosiaalityön vammaissosiaalityön osaajien kesken työstetty niin 7 sellaista erilaista kuvitteellista esimerkkitapausta, joiden avulla tämä ensimmäinen vaihe tutkimuksesta on tarkoitus tehdä. Tässä kohtaa tuli mieleen, että tuossa kahvilla oli puhe siitä, ja myöskin noissa ryhmätöiden purussa, että jotenkin ettei lukittaisi niin kuin ajatuksiamme vielä ja muuta. Niin helposti, kun täällä nyt sitten tutkijan äänellä me esitetään joko niin kuin Webropol-kyselyn alustavia tuloksia tai minä jotain käsityksiä henkilökohtaistamisesta, että olisi niin kuin, vahva valmis käsitys, että näin tämä nyt on tai näin tämä näiden Webropolien näkökulmasta on ja näyttäytyy, mutta että se on tavallaan nyt, koitetaan kuvata sitä lähtötilannetta, että missä ollaan, missä me ollaan nyt, niin sitten voidaan katsoa, että missä me ollaan vuoden päästä, kun on ne hallituksen esitysehdotus ja muut asiat, näiden tutkimusten tulokset selvillä. Eli nämä kaikki, mitä me tässä vaiheessa esitellään, niin on enemmän niin kuin sitä syötettä takaisin sinne teille ja toisaalta niitä lähtökohtia, mistä täällä niin kuin THL:n päästä lähdetään liikkeelle. Mutta tosiaan tämä olisi tämä niin kuin sosiaalityön tutkimuksen ensimmäinen vaihe, ja jos kaikki menee hyvin, niin marraskuun aikana niin kuin tätä tehtäisiin niiden teidän alueiden vammaispalvelun sosiaalityöntekijöiden kanssa, ja sitten siinä joulukuun 9. päivä oli semmoinen työskentelypäivä, missä on tarkoitus tehdä käsitetyötä, mutta sitten myöskin näiden sosiaalityöntekijöiden kanssa niin purkaa tämä kirjoitustehtävä tai käydä niin kuin siitä vielä erikseen ryhmäkeskustelu, että mitä siitä on, kun on tutustunut niihin vastauksiin, niin miltä se vaikuttaa, ja sitten että nämä vastaajat myöskin saa sitten vielä niin kuin keskustella siitä, ja se aineisto myöskin, keskusteluaineisto sitten tallennetaan siihen tutkimuskäyttöön. Ja sitten, että mikä tarkoitus tällä nyt on koko hankkeen kannalta, niin tässä ensimmäisen vaiheen tutkimuksella saadaan sitä kuvaa, että millä tavoin sosiaalityöntekijät nyt voimassa olevien säädösten ja oman kokemuksensa valossa näkee ne henkilökohtaistamisen mahdollisuudet omassa työssä. Ja toisaalta saadaan sitten tähän hanketyöhön takaisin sitä tietoa sieltä sosiaalityöstä, että mitä mahdollisuuksia ja esteitä työhön nykyisellään sisältyy. Mutta se oli se ensimmäinen vaihe näin lyhykäisyydessä. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanoin, niin alkukeväästä tai siinä helmimaaliskuussa toivottavasti aikataulullisesti päästään näin eteneen, niin olisi seuraava vaihe, jossa sitten sosiaalityöntekijä ja asiakas keskustelee yhdessä niistä avun ja tuen toteuttamistavoista ja arvioi, että voisiko asiakas hyötyä henkilökohtaisesta budjetista ja millä edellytyksillä. Tämä on toisaalta sitä työtä, mitä niillä paikkakunnilla, jossa on joku henkilökohtainen budjetointi mahdollisuutena käytössä jo nyt, niin varmaan tehdäänkin paljon, mutta sitten on paljon myöskin alueella kuntia, missä ei tehdä, ja tavallaan ajatuksena oli, että toi ensimmäinen tehtävä niin kuin parantaisi sitä maaperää tai pohjaa sitten käydä tämä keskustelu asiakkaiden kanssa. Mutta niin kuin tuossa muistaakseni ihan hankeoppaassa lukee,
ja erityisesti tämä on ehkä niin kuin se kriittisin kohta myöskin eettisesti arvioiden tässä tutkimussuunnitelmassa, että pysyy erillään se varsinainen asiakastyö ja sitten, että asiakkaat, ketkä osallistuu tähän tutkimukseen, niin on täysin vapaaehtoisia ja tietoisia, että tämä on niin kuin semmoista heidän mahdollisuus niin kuin vaikuttaa tähän palvelujen kehittämiseen ja että se on selkeästi niin kuin irrallaan siitä sosiaalityön asiakassuunnitelmasta ja päätöksenteosta, että esimerkiksi niin kuin pitämällä sitten tauko, jos muuten on ollut sosiaalityön tapaaminen siinä yhteydessä tai vaihtamalla tilaa tai järjestämällä tämä tapaaminen ihan erillään siitä sosiaalityön asiakastilanteesta, niin että toteutetaan tämä niin kuin sillain, että se on kaikille mahdollisimman selkeä, että mikä on niin kuin se tutkimustilanne ja mikä on sitten se asiakastilanne. Mutta tämä olisi niin kuin se vaihe, missä saadaan sit sitä arvokasta tietoa toisaalta siitä asiakkaan kanssa käytävästä keskustelusta ja sitten siitä, että miten vammaispalvelun asiakkaat itse näkee sen, mihin tarkoituksiin ja kuinka he voisivat omassa palvelusuunnitelmassaan tai palveluissaan niin hyötyä henkilökohtaistamisesta yleensä, että olisi enemmän vielä henkilökohtaistettu se suunnitelma kuin nykyään ja sitten mahdollisesti henkilökohtaisesta budjetista. Ja sitten se kolmas vaihe, niin kuin sanoin, niin näiden sosiaalityöntekijöiltä ja sitten asiakkailta kertyneen tiedon kanssa paluu sinne alueellisiin hankkeisiin. Miksi siinä vaiheessa? No sen takia, mitä jo tänään tuli esiin, että kun ei oikein vielä tiedetä, että mitä alueella ollaan tekemässä tai kuinka se etenee tai miltä se alkaa näyttämään, niin silloin keväällä jo tiedetään ja sitten voidaan niinku yhdistää sitä alueellista ymmärrystä siihen, mitä sitten tästä sosiaalityön prosessista sosiaalityöntekijöiltä ja sosiaalityön asiakkailta on saatu, niin tämmöisessä yhteisessä laajemmassa alueellisessa fokusryhmäkeskustelussa. Ja sitten sellaisella alueella, missä on paljonkin toimijoita ja monista eri kunnista, niin mahdollisesti sitten useammassa. Ja toivon sydämeni pohjasta, että silloin olisi jo semmoinen tilanne, että pääsen sinne alueelle jalkaantumaan ja tapaan teitä ja seuraan siellä sitä keskustelua, mutta muuten sitten jatketaan näillä etäyhteyksin tai muuten niin kuin hygienisesti toimien. Mutta tämä on niin kuin mitä on suunnitteilla sosiaalityön tutkimuksen osalta. No, nyt mulla pysähtyi. Loppuuko tästä batteri vai? Okay. Ei kun meni, joo. Ja jos joku sitten ihmettelee, että mitä kaikkea tällä tai mitä tällä kaikella tiedolla tehdään, tietysti se sosiaalityön prosessin tarkastelu oli yksi ihan olennainen THL:n näkökulmasta tässä hankkeessa ja tarkoituksena on saada selville, että mitä jo nykyisen lainsäädännön puitteissa on toteutettavissa henkilökohtaistamista ja yksilöllisen palvelun järjestämistä ja minkälaisia ratkaisuja ja sitten toisaalta, että mitä hyötyä tai minkälaisella niin kuin HB-järjestämistavalla niin sitä pystyttäisiin sitten toteuttaa, mitä sinne hallituksen esitykseen tarvitaan ja toisaalta, että sitten mitä vaikutuksia siitä asiakkaille ja sosiaalityölle olisi. Ja aineistoa tullaan sitten myös analysoimaan tieteellisiin tutkimusmenetelmiin niin ihan tämmöisessä tutkimusjulkaisun muodossa myöhemmin. Ensisijaisena tavoitteena on tähän hallituksen esitykseen saada niitä vaikutuksia asiakkaille ja sosiaalityölle kartoitettua. No sitten lupasin kertoa tästä taustamateriaalista. Eli niin kuin sanottiin viime
lähityöskentelypäivillä, mutta kaikki ei ollut paikalla, niin Johanna Mätäsaho on tämmöisen laajan aineiston yhdessä meidän hanketoimiston Iiron Päivin ja erityisesti Susannan kanssa koostanut, ja nyt se on esteettömänä ja kaikkien saavutettavassa muodossa niin siellä yhteistyötilassa käytettävissä. Ja tämä on nyt vaan ihan nostoja siitä, mutta tämmöinen mainospätkä, että se on laaja aineisto, mikä on tarkoitettu tähän Suomen HB-mallin valmisteluun ja alueellisten hankkeiden tueksi. Ja muun muassa seuraavista näkökulmista sieltä löytyy tietoa. Löytyy lainsäädäntöpohjasta, tarpeen arvioinnista ja tuen ja palvelujen suunnittelusta. Löytyy esimerkkejä siitä budjetin laajuudesta ja käyttökohteista, eli kansainvälisiä ja osittain sitten näitä Suomen aikaisemmista kokeilusta kerättyjä, budjetin hallinnointiin, käyttämiseen ja tukeen liittyvää asiaa, budjetin rahaliikenteeseen ja verotukseen liittyvää asiaa, asiakaskokemuksia ja sitten arvioinnista ja seurannasta. Ja nämä oli semmoisia, mitä täällä hanketoimistossa oli arvioitu, että olisi tärkeää niin kuin koota näistä asioista sitä tietoa meidän ja teidän työskentelyn pohjaksi. Ja Suomen mallin kehittämistä niin pitää joka tapauksessa tarkastella näistä edellä mainituista näkökulmista. Ja tässä kutsutaan sitä diapaketiksi sen takia, koska sen diapaketin taustalla on vielä paljon laajempi niin kuin aineisto, mikä on myös teidän löydettävissä sen diapaketin eli sen PowerPoint-setin taustalta. Mutta siihen on yli 200 diaa niin koottu tosiaan tietoa Englannista, Irlannista, Skotlannista ja Australiasta ja sitten myös näistä aikaisemmista suomalaisista aineistoista, niin keskeisiä asioita nostettu tuohon. Ja sitten tosiaan löytyy ne taustatiedot ja esimerkkejä, mitä hanketoimisto ja Johanna Mätäsaho on sinne sitten pohtinut, että kuinka esimerkiksi voi tätä jatkokehittelyä tehdä. Ja tässä on vaan lyhykäisyydessään se sisällysluettelo, ja sitten kun teillä itsellä on se PowerPointti edessä, niin eikö niin, että noita sisällysluettelon kohtia klikkaamalla pääsee aina sinne kohtaan siitä aineistosta, ettei tarvitse kahlata kaikkia läpi, jos haluaa mennä suoraan tietoa Englannin mallista kohtaan, niin tuosta kuutosesta klikkaamalla pääsee siihen. Mutta tosiaan taustatietoja, tiivistelmä niistä muiden maiden malleista, nostoja suomalaisista aineistoista, joita varmasti voi olla erilaisia raportteja ja opinnäytetöitä muitakin, mutta siinä on tämä STM-palvelusetelykokeilu, HB-hankkeet, avainkansalaisuuteen hankkeet, Tiedä mitä tahdon projekti, Sitran raportti vuodelta 2019, Sitralta oli myös muita raportteja, THL:n muistio vuodelta 2014, mikä oli tuohon vammaislainsäädännön valmisteluun liittyvä. Sitten tietoa Irlannin, Skotlannin, Englannin, Australian mallista ja esimerkkejä HB-ajattelun soveltamisesta ja sitten linkkejä näihin aineistoihin. Eli tosi infopaketti meidän ja teidän käytössä. No sitten tässä oli vaan niinku esimerkkejä, mitä Pauliina oli nostanut, että voi esimerkiksi käydä näitä suomalaisten aineistojen yhteenvetoja läpi, ne kenelle ne ei ole jo entuudestaan tuttu, että kaikki ei ole ollut niissä aikaisemmissa hankkeissa mukana, niin jos haluaa nopeasti päästä niihin tutustuun tai esimerkiksi käyttää niitä omassa alueellisessa työskentelyssään jonkun pienryhmän kanssa, niin sillain voi täältä nostaa, nämä on nyt ihan meidän yhteistä pääomaa. Voi myös niin kuin käyttää sen pohtimiseen, että hetkinen, että no meillä ollaan kehittämässä just tätä osaa, esimerkiksi tarpeen arviointia tai budjetin määrää tai palvelusuunnittelua, niin sitten valita ja katsoa, että mitä muissa maissa on sen osalta tehty ja voisiko sitä jotenkin soveltaa tai hyödyntää
meillä. Ja paljon tosiaan niitä linkkejä, joiden avulla voisit etsiä myös lisätietoa tarpeellisista asioista. Ja paljon myös niinku ihan tutkimus semmoista tietoa, artikkeleita, joita erityisesti nyt sit Pauliina täällä meillä tulee jatkossa vielä hyödyntää. Sitten siellä on niinku tätä sanastoa, mistä oli aamun alkajaisiksi puhe, niin on rinnakkain osassa dioista tätä englanninkielistä ja suomenkielistä sanastoa, mikä sitten helpottaa tavallaan sitä, että jos miettii, että mitä nyt joku Skotlannissa käytetty käsite tarkoittaa, niin me ollaan sitten niitä osittain ihan käännätetty, jotta saisi sen suomen kielellä sen täyden ymmärryksen, että kuinka asia on jossain muualla ratkaistu. Ja toisaalta antaa niitä näkökulmia ja vertailupohjaa siitä, että miten, ja tuossa on nyt rinnakkain nuo käsitteet, henkilökohtainen ja yksilöllinen budjetti on näissä maissa toteutettu. No sitten kannattaa muistaa se, että niissä maissa, mitkä tässä on nostettu, niin on lähtökohdiltaan sitten tämä palvelujärjestelmä, eroaa tästä Suomen järjestelmästä, niin kuin alkuun jo sanottiin, niin lähtökohdiltaan erilainen, mutta että mitä niissä ideoissa on sitten semmoista, mitä halutaan ja kannattaa tänne tuoda. Sitten viimeisenä kohtana Pauliina oli tuossa, miten diapakettia voi hyödyntää, niin laittanut ton, mitä mekin täällä tullaan tekemään, eli katsoa, että pohtia, että millaisia mahdollisuuksia, uhkia, vahvuuksia ja heikkouksia tietyt käytännöt sisältävät ja ne mahdollisuudet, uhkat, vahvuudet ja heikkoudet on ihmisille varmaan siitä tuttu, jos on SWOT-analyysin kanssa ollut joskus tekemisissä, eli lähdetään niin kuin perkaamaan niitä vähän systemaattisemmin, jotta sitten saadaan Suomen mallista semmoinen kestävä ja uhkia torjuttua ja vahvuuksia ja mahdollisuuksia parhaalla tavalla sitten hyödynnettyä Suomen mallissa. Elikkä sitten nämä syksyn jatkotyöskentelyyn evästykset. Sen lisäksi, mitä nyt kerroin sosiaalityön tutkimussuunnitelmasta ja mainostin tätä kansainvälistä materiaalia teille, niin seuratkaa edelleen ja kun tulee uusia työntekijöitä, niin ohjatkaa heidät heti välittömästi sinne yhteistyötilaan, hankesivuille siis ja hankekirjeitä lukemaan ja niihin reagoimaan, jos siellä jotain pyydetään tai toivotaan, niin vastatkaa mielellään, niin tiedetään, että mitä teille kuuluu ja miten siellä menee. Ja sitten mahdollisuuksien mukaan tietysti toi hankekahveille osallistuminen, että siellä vaihtelevasti meidän hanketoimistosta sitten päivystää Iiroa tai Miraa, Susannaa, Päiviä, Pauliinaa, minä tai Hempin Päivikin on vissiin siellä välillä ollut sosiaalityötä täältä sitten edustamassa, niin sinne vaan kysymyksien ja ihmetyksien kanssa ja toisaalta myöskin, jos haluatte niin kuin hankekirjeessä nostaa omasta hankkeesta jotain ajankohtaista esiin, levittää tietoa tai kysyä muilta, niin se on yksi tapa myöskin toimia. No sitten täältä niin kuin THL:n päästä tai tämän valtakunnallisen hankkeen ja työskentelyn näkökulmasta, niin asiat rytmittyy, niin kuin Päivi sanoi, ainakin 8 tämmöistä yhteistyöpäivää on vielä edessä. Ja niiden välissä sitten tehdään tätä tutkimus- ja kehittämistyötä täältä meiltä päin ja te teette siellä alueilla ja sitten näillä päivillä niin törmäydytään ja varmaan kehitetään vielä interaktiivisempia tapoja, kun tänään oli lyhyt tuommoinen Teams-työskentely, mutta että jos tällainen etänä yhteistyön tekeminen jatkuu, niin varmasti niin kuin niitä keinoja jatkossa ja vuorovaikutusta niin kuin ihan sen kehittämisen ympärillä niin vahvistetaan. Mutta
ollaan saatu sitäkin palautetta, että kaikkialla ei ole vielä kaikki ihmiset rekrytoituna eikä aloittanut, niin ei niin kuin, että joudutaan eteneen sen mukaan, mikä on tarkoituksenmukaista myös, että on oikeat ihmiset tekemässä sitten oikeita asioita. Näiden yhteistyöpäivien ohjelmat tarkentuu yhteistyötilaan aina päivien lähestyessä, kun saadaan vahvistettua puhujia, pyritään saamaan aina jotain ulkopuolistakin inspiraatioa ja hyvää puhetta, niin kuin tänään oli Katri ja huomenna on tulossa puheenvuoro, niin niihin toivotaan, että kutsutte erityisesti niihin, niin alueelta muitakin kuulijoita, nämä on ihan niin kuin kaikille siinä mielessä avoimia nämä luennot, mutta sitten taas tähän yhteiseen työskentelyyn, niin tietysti hankkeessa jotenkin mukana olevat ihmiset, niin erityisesti. Ja merkatkaa niitä päivämääriä, ne on jo tiedossa, varmaan ne 8 seuraavaa yhteistyöpäivien päivämäärää niin kalentereihinne ja sitten kuukauden kuluttua, kun seuraavan kerran nähdään, niin teemana on nimenomaan tämä HB:n haasteet ja mahdollisuudet, että me jatketaan siitä Webropol-kyselystä tiedon louhimista, että mitä siellä niin kuin havaitaan näistä haasteista ja mahdollisuuksista ja samaten niin kuin siitä kansainvälisestä aineistosta, jotta päästään niin kuin sitä Suomen mallia rakentamaan sitten sitäkin kautta. Ja sitten on tämä mallinnukset, eli mitä esimerkiksi ajatellaan, että se Suomen malli voisi olla, niin sitä täällä THL:n päädyssä myöskin työstetään, että lähetetään teille tämmöisiä lainausmerkejä, mallinnuksia tai prototyyppejä sitten, että mihin ajattelette, että teidän näkökulmasta olisi niin kuin helppo tai mahdollista kiinnittyä. Ja ne ei taas ole mitään niin kuin valmiita sitten, vaan nimenomaan tämän työskentelyn pohjaksi ja että niiden avulla päästäisiin niin kuin lähemmäksi sitä, että mitä me yhdessä niin kuin ajatellaan tai että mitkä vaihtoehtoiset mallit. Voihan se olla niinkin, että hallituksen esitysehdotukseen sitten tulee rinnakkaisia vaihtoehtoja, niin kuin Päivi jo aamulla sanoi. Ja myös niin kuin se, että teillä alueilla syntyvät ideat ja mallit halutaan tähän työskentelyyn mukaan, että ilman muuta taas niin kuin matalalla kynnyksellä niin heittämään niitä tänne päin, että ei niin, että sitten kun meiltä tulee joku ehdotus, niin tämä on ihan huono, meillä olisi ollut paljon parempi, niin kertokaa ihmeessä se hyvä malli tänne näin, niin me otetaan se sitten ja laitetaan kaikille parastettavaksi. Joo, mutta SWOT-analyysin avulla ainakin lähdetään sitten tarkistelemaan niitä vahvuuksia, heikkouksia, mahdollisuuksia, uhkia ja liittyen, niin kuin nyt tämän päivän teemana on ollut, käsityksiin, kokemuksiin ja jatkossa myös niihin malleihin.